18, skin color Dairy Queen, white pill, gin and tonic with some grenadine, eyes open like the never... No niin, morjesta vaan kaikille. Meikällä on tosiaan Rapsu, tervetuloa mun videon pariin. Tänään olisi vuorossa FIFA. Tosi pitkään ja hartaasti odotettu FIFA. Tosi monet mun katsojista kysyy, että milloin sä pelaat FIFA? Ja no itse asiassa mä oon vähän itsekseni taas harjoitellut pelaa FIFAa. En mä nyt oikeastaan vieläkään osaa tätä uutta FIFAa pelaa, tai no uutta FIFAa. Mutta ykkösdivari nousin tossa itse asiassa just yksi päivä. Mutta joo, mä en oo vieläkään mikään erityisen hyvä tässä FIFAssa. Mutta pidemmittä puhetta, lähdetään tonne FIFAn puolelle. Eli tänään tosiaan footdraftia. Tarkoitus olisi saada tänään mahdollisimman hyvä drafti. Eipä tässä sitten muuta, otetaan drafti tosta suoraan noin coinselosta tällä kertaa se ja... Lähdetään katsoa, mitä sieltä tulee. 4-3-3 defendiä. Ei, kyllä mä taidan ottaa 4-3-3 defendiä. Helpompi saada chemistryt ehkä kuntoon tällä. Tai en tiedä, onko helpompi, mutta... Mä otan 4-3-3 defendiä. Lähdetään tällä katsoa, että nyt tulisiko nyt se ultimaattinen drafti. Eli 190 vähintään olisi tarkoituksena tänään saada. Ja 95 Ronaldo saman tien kapteeniksi. Mä kyllä otan sen, koska tosi vaikea saada parempaa kärkeä. Mä voin lähteä nyt sillä, että mä otan 95 Ronaldo keskelle. Sitten mä toivon, että me saadaan Neymar ja Messi sitten laidoille. Eli vasen laita, olisiko se Neymar sieltä nytte. Millä kuulostaa se? Marco Reus, okei, ei huono. Joo, 94 Neymar, erittäin hyvä vaihtoehto. Neymar siitä noin, ja sitten vielä se Messi sinne oikeassa laitaan, ja sitten lähtee tosi hyvin tää liikenteeseen. Katsotaan. Isko, ei huono sekään. Itseasiassa, no, ota Isko, se antaa hyvän chemistry rollelle. Ja muutenkin 87 overall ei ole todellakaan huono kortti. Handanovici, Bravo, Tsekkia, De Gea. Kyllä me De Gea otetaan, se on niinku pakko. 90 overall maalivahti, niin noin. Sieltä lähtee. Nyt tarjotaan Ramos ja Pigea vielä keskuspuolustajiksi sinne. Lähdetään katsomaan, jos sieltä tulisi. Okei, nyt ei ainakaan vielä tuu Rami paras noista. Ja sitten vielä tosiaan toinen centerback. Olisiko nyt se Ramos? Kielini, 89. No joo, matasen. 89 overall kortti. Erittäin hyvä. Sitten seuraavaksi voitaisiin mennä tuohon CM-tontille. Jos sieltä tulisi nyt Modric tai Kroos, niin mä olisin tosi iloinen. Ja Modrichan sieltä tulee. Erittäin loistavaa. Otetaan Modric. Lähdetään katsoa CD-paikkaa, että joskus sinne saataisiin joku tosi uimatuidi 87. Ja Touré tulee myöskin inform-korttia. Ja kyllä mä melkein tuolla matuidilta täällä lähteä tällä kertaa liikenteessä. Katsotaan, saataisiko joku hyvä. Ui, ja nyt se antaa meille Touren uudelleen. 86 kortti. No, otetaan se. Milner 86. Ui, ja sitten tuo Alonso myöskin. Mä otan Milnerin 86 overall-kortti, niin ei sitä voi vaan niinku jättää ottamatta. No nyt tulee tää perus non-rare, mikä tästä tulee niinku aina välillä, että ei ole niinku käytännössä väliä, ketä tästä ottaa, koska kaikki on yhtä huonoa. 90 rating tällä hetkellä, näyttää ihan hyvältä tää alku, mutta meidän pitää saada chemistry enää kuntoon. Eli nyt otetaan pari hyvää La Liga-pelaajaa tuolta tänne vaihtopenkille. Come on. Joe Hartti ratingin takia sinne. Okei, Miranda, ui ja Alaba tulisi myöskin sinne. Mä otan nyt riskille, mä otan Alaban tonne. Ja Dani Carvajal Jimenez tulee myöskin sinne. Kyllä mä nyt otan Carvajalin sinne oikeeseen laitapakissa. Matici, Strossi, Nainggolanin, Krykkoviakki. Okei, no joo, ihan ok kortti kyllä. Mutta en jäädä, mahtoiko näistä kukaan sitten mun tonne... Eipä taida mahtoa kukaan näistä tonne mun kokoonpanoon. Sitten, katsotaas, Boateng, Prince Boateng ja No Oskari tarjotaan. Oskari on ihan hyvä vaihtoehto kyllä myös. Mutta, niin, tätä Oskar silti. Aika huono vaihtoehto oli tossa tällä kertaa, eli vähän nihkeitä. Sitten Nolito, Rafael. Nyt alkaa mennä huonosti tää drafti. Eli nyt tulee huono vaihtoehto. Nyt tulee erittäin huono vaihtoehto. Mä ehkä tein virheen tuon Alaban suhteen. Mun olisi ehkä pitänyt ottaa joku muu siihen Alaban tilalle, mutta tehty mikä tehty, ei voi enää valittaa. Brahimi. No mä otan Brahimin sinne, joo. Vielä muutamat pelaajat tuolta saadaan. Toivottavasti tulee nyt joku tosi hyvä. 88 Cavani. Okei, otetaan sieltä. Joo, 88 rating, 83 chemistry. Mä en tiedä, saanko mä parannettu tätä enää ollenkaan. Musta tuntuu, että en. Joku teistä varmaan keksisi tähän ratkaisuun, että miten mä saisin tämän paremmaksi. Mutta mä en nyt tähän hätää keksi. Keksi kyllä millään, että saisiko chemistry mitenkään enää paremmaksi. Todennäköisesti ei. Joo, eli Antonia Ardebal antaa mulle 2 chemistry lisää. No, vähän nihkeä. Ehkä tällä kertaa tullut sitä maailman paras draftia. Kolmannen kerran lähdetään hakemaan tosiaan sitä ultimaattista draftia. Toivottavasti tällä kertaa tulisi vihdoinkin se 190 drafti vähintään. Eli tosta nyt drafti, 15 tonni sieltä, rahat loppuu kohta kesken, mutta ei se haittaa menoa. 4-3-3,
Kyllä mä pitkälti 4-3-3 otan tosta. Lähetään kattelemaan tosiaan, että miten sieltä Baleiltä lähtee. Okei, saadaan Ronaldo Bailey. Kyllä mä Baleen otan, koska mä uskon, että me saadaan se 99 rolle tällä kertaa. Bailey sinne tosiaan laituriksi. Sitten strikerin paikalle. Otako Suarez vai jotain muuta? Lukaku tarjotaan. No, Lukaku tulee totta kai reitingin takia. Sitten vasen laita nyt Neymar tai Rolle tai ihan siis molemmat. Sitten saanto niinku molemmat, Neymar sekä Rolle. Ja no, kyllähän me totta kai otetaan Rolle, kun se meille tarjoaa sitä. Tervetuloa tosiaan. Tää on tosta noin CM saman tien. Ja tosiaan nyt tulee tää non-rare-osuus. Eli nyt ei tule ketään hyvä. Otetaan tosta Saibetti vaikka. Sillä ei nyt käytännössä mitään väliä, kuka sieltä otetaan. Kyllä se Nainggolan on, kyllä se on pakko käytännössä ottaa, jos me halutaan. Halutaan saada vähän parempaa draftia tällä kertaa. Ei tule valitettavasti, mutta Chaka, mitä tää on? Sieltä tervetuloa. Ja sieltä tulee Jordi Alba. Ui, ja sieltä tulee Filipe Luis myöskin. Jordi Alba on huomattavasti nopeampi kaveri. Mä otan sen testaukseen, siis. Sit CB, ensimmäinen CB. Olisiko mitään saada? No joo. Mä otan riskin, mä otan Smallingin ja katsotaan, onko, tuottako riskitulosta. No ei tullut Ramosta taaskaan, mutta Ruiz. Pitäisikö mä ottaa riskillä Carvajal ja toivoo, että me saadaan se Pique tai Ramos myöhemmin. Kyllä mä otan riskillä, ei tässä niinku ilman riskejä tästä ei voi tulla hyvää draftia. De Gea olisi aika mainio, mutta sieltä tulee De Gea sekä Manuel Neuer 98. Team of the Year, Manuel Neuer. No. Pitäisikö tässä miettiä vielä, että otan mä nyt se De Gea. No ei, kyllä tää on aika simppeli. Neuer sieltä, tervetuloa. No katsotaan, jos sieltä tulisi nyt Filipe Luis, OK, ja Chiellini. 87 rating, 86 chemistry tällä hetkellä. Elikkä tän tilanne tosiaan, nyt jos saatais se Toni Kroos vaikka, olisin tosi tyytyväinen. Mutta katsotaan tuleeko sieltä sitä Kroosia vaiko ei. Verratti ja Uija Özil myöskin. No joo, Özil kelpaa, otetaan sieltä. Messi ja Royce ja Uija, Neymar ja ketä Ibraa. Nyt on hyvät vaihtoehdot, nyt on erittäin hyvät vaihtoehdot. Ota riski, Neymar tulee tonne keskikentälle. Noin, saada ihan vähän parempi chemistry. Kalhanoglu tulee myöskin, Tseko. Ai, tosi huonot näyttää. Paolo Sousal saadaan +1. 181 drafti, no. Vähän kuolta saada parempi chemistry, taas ollut vielä ihan siedettävä. Kyllä se vaikeeta on, se on erittäin vaikeeta. Siis, niin kuin näette, 181. En mä tiedä, olisiko mun valinnoilla nyt ihan hirveästi pystynyt enää parantaa tätä. Täällä on tosiaan ihan hyvä korttia. Tosiaan, kun se Toti Kroos tai Toti Modric olisi tullut tonne keskikentälle, niin se olisi todennäköisesti voinut pelastaa tämän meidän homman. Mutta tää on tällaista, aina ei onnistu. Joo, eli tosiaan, jättäkää mulle tuon kommenttikenttä videon alapuolelle viestiä, kuinka moni teistä on saanut yli 190 draftin tänä vuonna. Mun mielestä mä sain viime vuonna ehkä kerran tai kaksi 190 draftin, mutta tänä vuonna mä en ole vieläkään saanut kertakaan. Muistakaa käyttää thumbs upia, jos piditte videosta, tai thumbs downia, jos ette pitänyt videosta. Toivottavasti tykkäsit videosta, nähdään ensi videon parissa. Moi!